Tutoho kielottaa pudotuspelinsä huomenna kotiottelulla Heinolan pelittoja vastaan. Pregame videonäkössä haastattelussa tänään Aki Keinänen sekä pohjoisen vieraspelireissulla loistanut puolustaja Kalle Valtola. No niin, Aki Keinänen, runkosarja saatiin viikonloppuna pakettiin, niin vedä vähän runkosarjaa yhteen Tuton osalta. No mitä mä tuohon sanoisin? Kakkossia, ihan ok. Kärkipaikka olisi tyydyttänyt, että meillä on vähän parannettavaa kevättä kohti, mutta niin pitää ollakin. Kalle Valtola, viikonlopun Rovaniemen pelissä 2+1, niin kerro nyt omin sanoin, että mitä siellä oikein tapahtui? No joo, kerrankin munkin kikkaat sit onnistui siinä pelissä. Oli ihan mukava pelata kyllä, että oli iso panos niissä molemmissa peleissä, kun noi pelasi sarjapaikoista. Et se oli mun mielestä aika hyvä valmistautumista just tätä playoffeja varten, että saatiin noin kaksi kovaa peliä nyt tuohon alle. Niin, sieltä tulee seuraavaksi Pelitat vastaan, ja Pelitat on tunnettu aika kurinalaisesta puolustuspelaamisesta, niin mitkä on Tuton aseet siinä sarjassa? Tehdään enemmän maaleja kuin vastustaja, niin meikäläisen matikalla pitäisi riittää. Sä pääsit nyt heti tulokaskaudella vääntää playoffeja, niin millaista sarjaa ja millaista kevättä odotat? No joo, on se totta kai kiva päästä pelaamaan näitä playoffeja, ettei ole itse hetken päässyt pelaamaan. Ja kyllä mä ootan innolle, että kyllä meillä on tässä hyvä ryhmä kasassa ja tulee varmaan niin kuin hieno kevät. Häkki täyteen kampanja tulee vetää Marlin huomenna ihan täyteen, niin mitä huomenna nähdään? No kyllä me voitto, eka kiinnitys otetaan, että se me luvataan, vai mitä Valtoa? Joo, kyllä me se luvataan. Jes, kiitos. Huomista ensimmäistä puolivälierauttelua varten on lanseerattu Häkki täyteen kampanja. Hei, muuta kuin hankitaan liput ennakkoon ja täytetään Häkki yhdessä huomenna aivan täyteen. Nähdään hallilla. Tästä kuvasta näet puolivälierautteluiden päivämäärät. Merkkaa päivämäärät kalenteriisi ja tehdään tästä keväästä yhdessä kaupungin värikkäin. Maalataan taas kaupungin värikkäintä lätkää. Voitetaan ja nyt päätyyn asti me mennään.